Moi kaikille ja tervetuloa meidän kanavalle. Mun nimi on Nikole. Moi kaikille, mä oon Amin. Joo, eli tää on meidän ensimmäinen video, tai ei oikeastaan ole ensimmäinen, vaan tää on meidän ensimmäinen suomenkielinen video. Eli niille, jotka on seurannut meitä jo pidemmän aikaa täällä YouTuben puolella, niin ne tietää, että me ollaan tehty ennenkin videoita, mutta me ollaan tehty englanniksi videoita. Mutta me ollaan nyt päädytty siihen lopputulokseen, että me poistettiin kaikki meidän videot ja me aloitetaan nyt puhtaalta pöydältä. Eli me tehdään suomeksi kaikki meidän videot. Tai lähes kaikki, riippuu siitä, että mitä ihmiset haluaa ja tälleen. Mutta tosiaan suomen kieli on mun mielestä nyt parempi vaihtoehto meille, Niin, koska meillä on kuitenkin enemmän suomenkielisiä katsojia. Niin miksi me puhuttais englantia ja tälleen. Joten, niin. Yes. Tää tulee siis olemaan meidän ensimmäinen video meidän kanavalla, joten joo, eli mulla on puhelimessa nyt kysymyksiä ja me ollaan tosiaan saatu meidän Instagram-seuraajilta ja Snapchatista näitä kysymyksiä ja osa ollaan sit itse keksitty. Mut voitais mennä nyt näihin ensimmäisiin. Eli ensimmäinen, että mikä on Aminin kotimaa ja kuinka kauan sä oot asunut Suomessa? No niin. Joo, mä oon Afganistanista ja mä asun Suomessa melkein 3,5 vuotta. Jep. Ja sitten seuraava kysymys, kuinka pitkiä me ollaan? Mä oon 171 senttiä. Mä oon 174 tai 5 varmaan. Jep, eli meillä on niinku 4 sentin ero, pituusero. Et korkokenkiä ei voi käyttää hirveästi, jos haluaa olla lyhyempi tai silleen kuin hän, mutta käytän silti joskus. Okei, sitten kolmas kysymys. Mitkä on meidän harrastukset? Fitness, kuntosali. Samoin, eli mäkin käyn salilla ja tälleen. Tai myös joskus mä pelän jalkapalloa. Joo. Sä oot Ronaldo kakkonen. Mm-hmm. Tai myös me pelataan joskus biljardia. Joo, biljardi. Joo. Sitten, mikä on meidän lempiruoka? Pizza. Samain. Niin. Pizza. Mikä on meidän lempikauppa? New Yorker, koska halpaa. Zara. Jack and Jones. Yes. Ja mun yksi lempikaupoista on myös Big Box. Sitten lempiväri. Sininen. Ehdottomasti mä rakastan kaikkea, mikä on sinistä. Kaikki sinisen säpyt. Eniten ehkä vaaleansininen ja sähkönsininen. Musta ja keltainen. Keltainen? Mä en Joo. tiennyt. No niin, nyt se tuli. Okei. Sitten, Ei ollut, mutta tuli. mikä on meidän lempivuoden aika? Kesä. Todellakin. Koska lämmintä. Ei tarvitse perusteluja enempää. Samoin. Myös talvikin. Ja. Eli sitten meidän opiskeluista. Eli mä oon lukion tokalla. Ja mä oon ammattikoulussa Millä alalla sä oot? autoalalla. Jep, autoalalla. Sitten, mitä kieliä me osataan puhua? Mä osaan puhua suomea, englantia, ruotsia, espanjaa, persiaa, vähän italiaa, eli 6 kieltä. Ja mä osaan puhua mun äidinkieli, dari. Ja sitten persiaa ja myös englantia ja myös suomea ja vähän turkkia ja myös kurdi. Eli säkin noin 6 kieltä sillä, että sä ymmärrät. Joo. 5, 6. Sitten, missä me tavattiin? Tosiaan, me tavattiin Prismassa ensimmäisen kerran. Oikeastaan ei ensimmäisen kerran, mutta me oltiin niinku nähty toisiimme silleen joskus jossain ulkona ja tälleen, mutta me ei koskaan tunnettu toisiimme ja tälleen. Mutta sitten yksi päivä mä menin Prismaan ja sitten Amin oli siellä ja sitten mä katsoin, että vau, mä haluun ton pojan itselleni. Sitten meidän
niinku, me katsottiin toisimme tosi paljon, meillä oli katsekontakteja ja tälleen. Sitten niinku, mä olin tosi ujo, mä en halunnut mennä puhua face to face, eikä minkään tullut puhumaan mulle face to face, vaikka molemmat näytti siltä, että me ollaan kiinnostuttu toisistamme. No, sitten mä muistin Aminin nimen, etunimen. Mä olin kuullut sen jostain. Niin sit mä menin niinku etti Instagramista, niin mä löysin sen Instagramin sieltä. Sitten mä menin seuraa sitä. Ja sitten mä odotin pari tuntia, että olisiko siitä kuulunut jotain viestillä. Mutta ei. Niin sit mä menin itse laittaa viestiä vaan suoraan, että moi, mun on pakko sanoa, että sä oot tosi söpö. Ja sitten siitä se lähti. Sitten me aloitettiin siitä meidän keskustelut ja sitten tavattiin ensimmäisen kerran ja tälleen. Ja niin. Yes. Sitten tosiaan oli vielä kysymys, minkä mä vahingossa skippasin, että mitä kieliä me puhutaan yhdessä. Joo. Me puhutaan yhdessä suomea, englantia ja persiaa. Yes. Sitten kauan me ollaan oltu yhdessä. No, ollaan 2,5 vuotta. Jep. Noin 2,5 vuotta. Mikä on meidän suurin eroavaisuus, että niinku, kun me ollaan oikeastaan tosi samanlaisia, että me tullaan tosi hyvin toimeen toistemme kanssa. Mutta meidän suuri eroavaisuus on oikeastaan ehkä se, että kun joku tilanne tulee päälle, niin mä oon niin kaoottinen, dramaattinen ja stressaantunut. Mutta sitten Amin, se on rauhallinen. Niin kun tapahtuu jotain, mä menen paniikkiin, mä sekoon täysin, mutta sitten tää on silleen rauhallinen ja sellainen, että ihan sama, kaikki on hyvin, ja sitten mä vaan niinku hyperventiloin siinä vieressä. Et niinku, mä stressaan tosi helposti, ja Amin taas on semmoinen rauhallinen, ja se niinku, sillä on semmoinen järkipuhe, se osaa ajatella fiksusti. No. Sitten mikä on meidän lempiravintola, niin kun mennään yhdessä syömään? Yksi ravintola on Niin. Nourus Etäkeskuksessa. Itäkeskuksessa on Ja semmoinen Helsingissä. kebab-ravintola, Niin. missä me tykätään käydä. Joo, ja sitten Ja joku toisen... pizza-ravintola, Niin. pizzeria. Niin, mä unohtin toisen pizzapaikan. Ei sen nimeä tarvitse kertoa. Niin, mutta joo. Joo. Niin, pizza-ravintola jossain. Tai sit Helsingissä on semmoinen kebab-ravintola, siellä me tykätään käydä. Yes. Sitten mikä on meidän lempivaatemerkki? Adidas tai Nike? On molemmat. Tosi vaikea sanoa. Mä tykkään enemmän Niken kengistä, mutta Adidaksen vaatteista. Joo. Sitten, mitä me tykätään tehdä yhdessä paljon? Tää ruoka. Joo, ruokaa todella. Niin. Ruokaa. Katsotaan leffaa. Niin. Joo. Jep. Tämmöstä perus chillailua. Yes. Mikä on meidän lempipeli? Biljardi. Me pelataan paljon biljardia. Me molemmat tykätään biljardista. Joo. Jep. Mut sit myös me tykätään pelata tabletilla peliä nimeltä Escape Room. Et mikä lataamaan se peli, niin voitte addiktoitua siihen. Sitten kumpi meistä on sotkuisempi? Mä. Kuinka usein me nähdään? Mm-hmm. 3 päivää viikolla. Niin. Tai enemmän. Enemmän myös. Me nähdään yleensä melkein 5 päivää viikossa. Kyllä. Me nähdään tosi usein. Jep. Tosi usein viikonloppuisin me ollaan yhdessä, että niinku... Niin. Joo. Okei, sitten mitä me tehdään yleensä, kun me nähdään? Ei ole mitään spesiaalia, vain... Istutaan jossain, puhutaan. Niin, ja kaupassa. Käydään kaupoissa, pyöritään niin. Jossain. Ei niinku mitään spesiaalia, että joskus sitten tehdään jotain erikoisempia juttuja, mutta yleensä ollaan vaan.
Yeah. Sitten just ollaan vaan just jossain kotona ja katsotaan leffoja ja tälleen. Jep. No niin, eli tässä oli meidän kysymykset tällä kertaa. Eli jos teillä jää vielä jotain kysyttävää, niin tulkaa ihmeessä kommentteihin ja kysymään ihan mitä vaan haluatte tietää. Ja me sitten vastaillaan niihin. Mutta tosiaan mä haluan vielä nyt jakaa meidän somet täällä, että pystytte sitten seuraamaan meitä muuallakin, jos ette jo seuraa. Eli tähän alas laitan meidän Instagramin nimen. Ja sitten meidän TikTok löytyy myös tästä. Molemmissa on sama nimi. Eli menkää ihmeessä seurailee ja kattoo, koska sinnekin tulee aina välillä kaikkea. Ja yritetään nyt pysyä aktiivisempana kaikkialla. Etenkin täällä YouTubessa yritetään laittaa vähän enemmän videoita kuin silloin ennen. Kun ennen me laitettiin aina oikeastaan vaan niinku kuukauden välein tai 3 kuukauden välein. Että tosiaan nyt yritetään ottaa itseämme niskasta kiinni ja aloittaa oikeasti kunnolla. Yeah. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja nähdään sitten ensi videossa. Onko sulla jotain sanottavaa vielä? Joo. Moi kaikille ja tervetuloa meidän kanavalle. Ei uudestaan! Eli jos te olette uusia, niin tosiaan... Joo. Joo. Meni vahingossa väärin. Eli jos sä oot uusi meidän kanavalla, niin tervetuloa. Ja jos sä oot vanha, niin tervetuloa silti. Niin, jep. Joo, eli... Niin, mitä me tehdään tänään? No niin. Pitää kalviteta. Mitä?